Hyvä, 7 tänne. Nyt boksi ja uudet renkaat. Jees. Säädät sä sen bensamäärän? Se on sun nopeampaa, jos sä vaan poistut autosta ja menet takas. Okei. Okay. Muista klikata request new car. Joo. Tää on aika jämäkän tuntunen setti, vaikka on ajanut vasta auton läpi. Tää on tosi hyvä. Kiitos, jatkat. Voiks quali... Joo, tuli request new car. Millaista aikaa et nähdä Chili? Chili on jo ekassa. Nyt 27.9. Kova. Ollaan 9. tällä hetkellä. Siinä on Vex Sim Racing, joka on kans PA, niin se on 1000 päässä meistä. Mut kärki menee kyllä kovaa, että silin pitäisi parantaa 30, niin sillä nousis 2. Onks näillä nopeutta tässä mun edessä? Iskus neljällä ei oo. Settunnosla ei oo. 72 ajanut 281. Milloin pitää vähän rakuaria? Joo. Tossa takana olis vissiin kärkimies. Takana olisi kärkimies, joo. Se on ajanut 27.1. No, kyllä se sit varmaan vähän apuja sait, miltä kello näyttää.
No, toi on nyt se peissi. Joo, varaan sit 5000 Mut rata on kans vähän lämmennyt, että et me ollaan 1.9, että ihan hyvältä näyttää. Olis se top 10 sinne Q2 vai top 15? Joo, top 10 ja 5 parasta bräkkyaikaa. Eli niin 15 just, autoa. Joo, 15 autoa aivan. Eli se voi olla, että Chilille tulee lisää hommia. Mut siellähän ei vissiin oo pakko ajaa, eli kyllähän toi Q1 aika. No sit sä oot 15, jos et saa ajaa. Onks se niin? Ei kun ei taida olla, joo. Kyllä se mun mielestä se aika lasketaan. No. Ai jäi, nyt me tiputtiin 10. Huima jännittävä. No just se 724 VEX Sim Racing meni meistä ohi nyt 13 000. Paljon on aikaa jäljellä, ehtiiks vielä ajaa? Ei, tässä on 2 minuuttia aikaa. Eiku, aika loppuu 10 sekunnin päästä. Kymmenen sekunnin. Jaa, mä luulin, että aika loppuu silloin, kun on 20 minuuttia kvalia jäljellä. Joo, no mä en tiedä, mä katson tuota Rivals Briefingin aikataulun. Niin joo. Mut et sä enää ehdi lentävää tähän Q1. Ei ollut bensaakaan. Niin, mut et jos nyt lähtis uudestaan radalle, niin ei ehdi. Mä luulen, että se menee silleen, kun tää quali on 35 minuuttia, niin ekat 15 minuuttia on Q1, sitten on 5 minuutin tauko ja vikat 15 minuuttia sitten Q2, mutta en ole varma. Joo, niin se taitaa olla. Tuolla on 10. vielä. Reilusti. Joo, no tos huimat. 26 000 sairaan. Nyt, tuliks toi nyt toi 1 minute remaining? Joo, eli sit se menee just silleen niinku mä sanoin. Olympus ei saa. Chilli meidän George Russell, mahtavaa. Vector tai RSR on tulossa kohta viiva yli. Joo, mä seuraan vähän järjestelmässä. Ei parantanut. Westwoodi. Ei tullut. BSTV. Ei oo nopea. Ei oo nopealla, joo. Silmeni leveeks, ei tosta tuu mitään. Noniin, mä luulen, että me ollaan 10. hei. Checkered flag, Q1. Cool. Mahtavaa duunia. Hyvää noit sinne. Nyt sit vaan tarkkana ne koolaan radiosta ne autot, jotka jatkaa. Yes. Ronin ei näkö ajanut sit ollenkaan. Donille ei annettu lupaa, kun oli väärä numero ollenkaan. Vai... Annettiin niin. Niille lupa, mutta niin. Saa joka tapauksessa niinku end of niinku grid penalty. Tuleeks nyt tähän chattiin ne numerot? Ei mun mielestä se tulee sinne tiimiradioon. Enable voice chat, onko päällä? Joo, ne voice chat, ne lukee ne. Mä tuun sinne nyt kanssa. On päällä. No niin, nyt siipeää 5 pois, niin päästään kärkeen. Se voi ihan hyvin kokeilla vaikka 7 siivellä. Q1 will be cars 8, 116, 68, 63, 198, 69, 81, 7, 724, and 313. Along with the cars who were fastest in warm-up,
cars 20, 46, 197, 5, and 21. We will give a 1 minute warning, and you can line up at exit, and then we will give the green flag to march. Mitä sä sanoit siellä lopuksi kuulikerralla? Tuomo höpötti just. Sorry. Niin. Joku 1 minute warning piti tulla. Niin, ne antaa 1 minute warning ennen kuin alkaa se Q2. Siinä kohtaa saa mennä jonottamaan, jos haluaa. Ja nostamaan eli auton lämpöä. Mites, kuin pitkä paussi tässä oli? Mä luulen, että 5 minuuttia, eli 2,5 minuuttia vielä. Tai noin 2 minuuttia. Nyt on elapsed time on 17.50. Mä luulen, että Q2 alkaa, kun elapsed time on 20. That would make sense. Eli Q2 on nyt PA-luokasta, taitaa olla 21 ja sitten on 724. Ei, 7. Eikö hetki? 724 oli. 724 on PA, joo. 1300 on meitä edellä. Ah, on siellä 6.3 on kanssa. Mä sanoisin nyt, että niin ellei mitään ihmeellistä tapahdu startissa, niin tämän, näiden kisojen taktiikka on tasainen ajo. Niin sitten me päästään väkisinkin top 20 toiseen kisaan. Joo. Niin se olisi niinku se mun taktiikka. Taktiikka on pysyä erossa ongelmista. Niitä tulee ihan taatusti. Niitä tulee täällä, joo. Ja ainahan se tietysti meillä on, että Joo, mut kun miettii sitä Barberiakin, niin kyllä oli kans niin paska säkä, että pieni hipasu siihen autoon. Että joo. 1 minute warning tuli. Ei varmaan kannata mennä jonottelemaan. En mä näe mitään hyötyä. Täällä ei tule varmaan ole mallinnettu sitä, mitä öljyn lämpötilan 10 asteen muutos tekee moottorin tehoille. En tiedä. En usko. Muista sitten 5 sekunnin sääntö tuonne Fastlanelle. Muistin jopa uuden kaarin. Ja Tuomo, mikä se sun ehdotus oli siellä bensamäärää? Sä puhuit, häpisit jotain 70 litrasta. Pieni hetki, mä lasken aamulla. Mä lasken mun omien kulutusten mukaan, että 35 minuutin fueli on 67,6 litraa. Sitten mä laitan, että ehdotan 70 tai 73 litran tankkausta, niin siinä on vielä marginaalia. Mutta siis 67,6 on mun lokkerin mukaan 35 minuuttia. Mä en tiedä, kiertääkö täällä koko kierros spacelappia vai onko se vaan joku pien pätkä. Niin, mulla ei ole siitä kans mitään hajua. Mutta varmaan se ei, tai no, niin. Eikö mä höpisi? Se on ihan tarkkaa artikuloitu, opettelen lukemaan. Nää on itse Tsemitsille vetoa, mä käyn sikarilla palaanko. Thank you.
Paljon tässä oli aikaa? Sama kuin äsken. Eli yhden kerran ehtii käydä pitillä. Joo, se 13 000 parannus tois yhden sijaan, kahteen sijaan tarvii 20. Missä sitä Antti Salminen ajaa? Se on pro-tiimi. Torku & Freak pro-tiimi. Se on ajanut 276. Tällä hetkellä vielä toi auto 21, joka on PA, niin se on meidän takana. Ei ole relevanttia. No on se silleen, että jos se sieltä nousee, niin me tiputaan 15.
Ei ihan parantunut. Tässä mulla on vaan 0,2 litraa fuelia. Veniks mä kolme nopea tästä? Tämä en tiedä. 24 litraa jäljellä. Joo, mutta 0,2 kierrosta sanoo arvio. Oltoa. Joo, auto 21 nousi 13 jo 278. Eli me ollaan 15. Sanoks just, että 5 minuuttia jäljellä? Joo. Joo. Eli ehtis vielä vähän. Ehtis vielä pari nopeutta. Tai yhden nopea, jos sä tuut nopeasti varikolle. Joo, tähän lämpimään pitäisi nyt keksiä joku kikka. Tää ei oo enää yhtä hyvä. Heti kun vähän nousi lämpö. Mitä se tekee? Miten se ei oo parempaa? Niin kuin, miten se muuttuu? En mä tiedä. Ehkä mun pitäisi vaan ottaa se paremmin huomioon. En tiedä. Vähemmän pitoa. Niin. Niin. Niin, mutta tuntuuko se vähempi pito enemmän edessä vai takana vai? Ei se oikeastaan missään. Ehkä mä laitan vähän lisää PC:tä, kun mä otin sitä välillä pois. No 3,5 minuuttia, eli sä ehdit yhden nopeen vetää. Mä oon back. Mä käyn hakee kisaoluen.
That's the checkered flag. Ei päässyt kovempaa. No, hyvä peissi. No, mut eka kertaa kuu kakkosessa loistava. Ehdottomasti. Sitten näköjään Creedi suoraan. Oliko... Muista kisa bensat. Kisa setupi. Elikkä tota noin niin... Mä laitoin V5, oli se mihin mä tasasin sen perään. Katsotaas vielä. Jes, joku. Mites me laitetaan nyt bensaa? 6,8 tai 70. Ja se perustuu siihen, että tää menee enemmän per kierros niin. Perustuu siihen, mä oon ite aamulla laskenut, että 35 minuutin bensa on 67,6 litraa. Ja paljon sulla meni niin per kierros? Niin kulutuksella, niin... 2,899. Okei, mulla menee vähän enemmän, mä laitan 71. Tai joo. Laitan 72. No niin, hyvä. Ja tosiaankin pittiruutu on 15, eli se on aika pian pit entryn jälkeen. Yes. Green flag, next time by. Kylmät renkaat. On the right side. Yep. Road is closed. Mä seuraan chopperista ja huudan, jos jotain tapahtuu edessä, mutta sä varmaan kyllä näet. Ja me ollaan tosiaan kolmantena. Ja Hinneri... Niin ollaan klassi kolmantena, jos mä katsoin oikein. Niin ja ne meidän PA:t on tosiaan heti ekana. 21 ja 724. Jep. Huudat sä Tuomo tai Mika sit kun kärki lähtee, niin sili tietää kiihdyttää. Mä voin mennä. Mä koolan sen. Getting ready here, getting ready. Got a full car on the right. Safety car inside. Good luck. Stay on the right. Stay on the right. Clear. Clear all around. Go to the top, clear. Hyvä startti. Loistava. Eli sulla on PA-kuskit edessä ja takana. Top 10.
Kovaa menee dynamikin lampa, pakko myöntää. Ratsanahuoran bemari takana vähän vikuroi. Mika, näet sen JRT:stä, että paljon se ennustaa kierroksia. Seiska-kaksitellona on nopeampi tossa shikaanissa. Right side. Stay on the left. Still there. Clear on the right. Thank you.
Takana on pro-kuski. Seuraava PA-kuski on 6 sekunnin päässä takana. Seuraava PA ja meidän välissä on 5 autoa. Ja takaan tulevaan RSO ja ne ulkoili lap 1. Eli eivät ole peissin takia tuossa meidän takana. Heads up. On your right. Clear.
9 posiskeltuntiin varikolle jo. Eli neulan silmässä. Saudi refueling. Thank you.
Oliko se Mika siellä? Joo, kyllä mä oon. Kertooks JRT kuinka monta kierrosta kisa kestoo? Tämän jälkeen 26. Kertooko se myös lisätankkauksen meidän auto? Ei kerro, koska mä en ole aina ollenkaan, niin se ei tiedä. Joo. Tuo 5-6 on hyvä. Joo, mä laitoin siihen kahden kierroksen extra marginit, just in case. Joo, me katsotaan sit kokonaiskulutus sit tän kisan jälkeen, kakkoskisaan saadaan tarkempi. Mä ehdotan silleen, että ajat vielä 3. Ok. Kannattaako tulla varikolle ennen kuin tankki on tyhjä? Saa ajaa pidempään kevyemmällä autolla. Niin mä lasken, että 30 minuuttia plus 1 kierros. Voi sanoa 30 minuuttia plus 2 kierrosta. Ei, mä vaattelin teidän päätöstä just. Taas chilli vielä takasin. Jatka vaan menoa, mä koolaan sut sit sisään. Yes.
Tsekatkaa säännöistä, että pitääks Beatleltä olla poistunut, kun window menee kiinni. Ei, sinne pitää mennä silloin, kun window on auki. You're in the top 10. Kaksi ykkönen varikolla vaihtokuskia. Nyt on 30 minuuttia. Bensaa 3 kiekkaa. Mä ehdottaisin pari kiekkaa sit sisään. Four. Voit tulla joko täältä sisään tai vetää loppuun.
Onks kaikki asetukset valmiina? Mä oon valmiina. Pitääks toi bensa varmasti? No, se on nyt on laskettu parhaan tietoni mukaan ja laitettu vähän ekstraa vielä. Voimme sitä vielä muutaman litran laittaa, jos... 305 meni mulla viime kierros. Joo. Meter spinning now. Vajaa yhden vielä. T3, go get the leader. Milloin se window sulkeutuu? Minuutin. Puolitoista minuuttia. Vex Sim Racingillä taitaa olla vähän hitaampi kuski, nyt sen eka nopea oli 1.30. No, kuulunut rengas se tankki täys. Tai täysi täys. Lähes joo, täys. Mut sit taas auto 21 ajoi ekan nopeen 28.6. No niin, pit boksi on sitten aika nopeasti siinä. Pit limiter check. Hienosti ajettu chilli. Thanks. Hyvää duunia. Oli aika tasasta vauhtia. Mikäs loppukisan pläni on? Ajaako Hena tänään vielä vai? Ei. Joo, okei. Okay. Saaks ajaa kolme kuskia? En mä siin. Ei. Nyt tulee Vex Sim Racing maaliviiva yli nyt. ...29.6 edellinen sillä. Eli nyt meillä on tosi hyvä positio, elikkä virheitä välttäen vaan. Joo, nyt omaa ajoa vaan. Jes, otetaan rauhan rytmistä kiinni.
lähin PA uhkaa ja takana 6 sekunnin päässä siinä on 3 autoa välissä. Mä joudun nyt hyppää pois. Lykkä til ja nähdään kohta. Aloitaks me seuraavan kisan vai sä? Yes, sä. Sä. Selvä. Miten se ero sinne taakse PA:han? Sama 6,5. Jätkä tekee kyllä tarkkaa työtä, kaikki kierrokset 30,3. Joo, ei kun mietin vaan, että peissi ei oo ihan chillin tasoa, mutta tota... Mennään nyt rauhassa.
Ja tosiaan sun takana on 5 Pro-autoa ennen sitä PA-ta. Check. Noniin, peissi paranee, hyvä. Joka kerta on vähän kaakelit housus, kun ajaa ton shikanin läpi. Sitten kun toi takana oleva on vähän lähempänä, niin päästä se ohi vaan, se parantaa meidän gridausta seuraavaa kisaa. Joo, mä ajattelen, että jos vaikka tässä pääsuoralla tai sitten takasuoran jarrutuksessa. Joo, jos sä nyt meet vaikka oikeelle, niin... Left side. Clear on the left. Hienosti tehty, hyvä. Takana yhä 6 sekunnin päässä. Eli sielläkin on vähän peissiä parannettu. Ajaa korkeita 2 isejä. Joo, kaikki autot kevenee. Koska nythän on niin, että noin 2 PA-kuskia meidän edellä, niin joku ne nyt menee. Edellisessä mutkassa 2 autoa pyörähtäni. Niin, mä olin sanomassa, että nythän noin 2 PA-kuskia edellä, niin ne tulee lähteä meidän takaa tokaa kisaan. Mitä enemmän autoja me saadaan niiden ja meidän väliin, niin auttaa meitä. Erittäin hyvä huomio.
Se oli se 256, joka pyörähti. Okay. Right. Stay right there. Clear. No niin, pistetään taas leuka rintaa ja ajetaan vähän. Joo. Paljon kisaa ajalla? 10. Eli siellä on Carbonara tulee lähtemään PA-tiimeistä meidän edellä tokaan kisaan. Ja se 256 mälläs niin pahasti, että ne on varikolla. Okay. Eli nyt ei ole PA-suhteen mitään välitön tuhkoa taakse. 12 sekuntia on se Carbonara. Jesus. Right side. Stay right there. Clear on the right. Got a car on the left. Stay right there. Clear. Vähän ohjelma. Joo, ne pyysi anteeksi ne, jotka tänässä. Joo. Niin mä tankkasin sit muistaakseni 60, elikkä tota... Tsekkaa sit se bensamäärä viivalla aikana. Joo. Carbonara on nyt enää 8 sekunnin päässä takana. Okay. Vähän kierrosajat noussut, eli nyt leukarinta. Joo, ei kun tossa oli vähän ohjelmaa mennyt.
Carbonara ajaa yksin. Okei. Edellinen kierros, molemmat ajoitte 295. Check. Chili back. Hello. Meillä on aika hyvin pulla tuunissa. Tokaan kisaan ainoastaan 111 PA-kuskeista lähtee meidän edeltä. Ja meillä on monta autoa välissä sit noille, jotka on tällä hetkellä meidän edellä, jotka lähtee meidän takaa. Nyt sä oot tuomaan järjestään parikymppää nopeampi kuin se 111. Hyvä. Kisa oli enää kaksi kiekkaa jäljellä. Nyt on 1.40. Tänne jälkeen kaksi. Joo.
Toivottavasti ei ala pelaa mitään pelejä mun kanssa, että se haluaa paremmin krittipositia. Kato, jos se rupee hiljentää, niin sit mä rupee hiljentää. Tai jos joutuu säästämään bensaa, kun se on ihan hilkulla, että tulee täydimäärinen kierros. Mut meillähän ei oo uhkaa taakse, ei, 10 sekkaa. 10 sekkaa. Ja bensa riittää. Joo, kevyesti. Ei tullu ylimääräistä. Ei kun tämä on se ylimääräinen tavallaan. Joo, se oli jostain 5 sekuntia kiinni siitä, että tää olisi ollut ylimääräinen. No eli meillä on lähtöpositio 6. Nyt se pisti höötiä ihan eri tavalla. Sitten on spinni ja seinä. Hyvä kondit. Hyvä Tuomo. Kolmas sija luokassa. Yes, hienoa. Kiitos Chilli. Tsekkaa bensan määrä. We'll get him next time. Sitä jäi 7 litraa. Ja jos mä oikein muistan, niin mä laitan 60 tankkiin, eiks niin? Vai 64? Mikä se alkuperäinen pläni oli? Mä en muista, 53 taisi olla. 53, sit mä nostin sen vissiin 60, sitten Miko oli, että riittiköhän, että onkohan toi riittävästi, ja sit mä nostin sen vissiin 64. Eiks tän mukaan nää mistään? Okay, winners and or podium finishers in each class. Our race spot is open for some interviews on their TeamSpeak server, the ts.racebot.tv. You want to head over to the TeamSpeak server for some interviews for the broadcast. Nythän tässä oli tää pieni tauko. Olis tää nyt vartin tauko? Vartin tauko, joo. Ja minä aloitan siis enskissä, joo. Ja. Jees, okei, näin pien tauko. Mä käyn tossa vessassa ja mä tuun ihan kohta back. Yes. Eli siis meillä oli 72 litraa oli tankissa, kun sä lähdit. Mä katsoin, jos VRS olis tän logannut jotenkin. Mietin, että kannattaisiko sitä vähän pudottaa, että ei laita 35 minuutin bensoja, vaan vähän vähemmän Tuomolle alkuun. No, niin. Onko meidän peississä jotain eroa? No on. Kyllä Tuomo on sua hitaampi. Sen takia mä ajattelin, että jos Tuomo ajaisi 25-30 minuuttia, sä ajaisit vähän enemmän. Sehän voisi ehkä olla. Niin, tästä joo. Niin laittais vaikka alkuun 65. Mä menen juomaan kahvia, kun ettekaa päättää. Juu. Et olis kiva tietää, että se, mitä se Tuomo laittoi siihen tankkiin varikolla. No Tuomohan laski kyllä, hän voisi tehdä sen saman laskutoimituksen uudestaan. Ja sitten nyt kuuluu jotain ääniä läpi, mutta siis
niin hän teki sen laskutoimituksen ja se olisi ollut hyvä se, minkä hän ensin teki. Se, joka sitten Mika sanoi, että riittääkö. Joo. Joo. Ja Tuomo oli kuitenkin sitä mieltä, niin se oli sitä mieltä, että se laittoi 60. Tarvitseeko me nyt muuta miettiä kuin, että nyt tässä ajettiin 41 kierrosta ja me tiedetään kierroskulutus ja sitten lasketaan vaan sen mukaan. Joo. Ja outlappi oli lyhyt. Tai siis se ennen starttia. Ja kulutus voi laskea mitä? 3,1 litraa? Yes. Joo, VR:ssä ei tietenkään näy statsia, koska tämä sessiohan edelleen jatkuu, niin ei se ole tallentanut. Eli 127 litraa. Ja siihen litra baseläppiä, eli 128 litraa. Eli jos laitettais mitä 60 alkuun? No niin, mäkin on back. Tai 65. Tai no joo, 60 alkuun ja sit tankkaa sen 68 tai jotain. Tässähän on sekin, että niin luultavasti me ei hirveästi hävitä positioita. Se on luultavasti aika lailla lettässä ajoa. Niin sitten jos me tullaan varikolle, jos meillä on enemmän bensaa, niin meillä tulee lyhyempi stoppi. Ei tuu, kun 30 sekkaa driver's stoppi. Ai niin, joo, hyvä point. Never mind. Mutta olit meinasitteko te, että chili ajaisi vähän enemmän? Joo. Joo. Kyllä se mullekään ei mitään ongelmaa. Et tankkaisi 72 litran sijaan 65 litraa, niin se riittää pikkasen yli puoleen tuntiin tarvittaessa. Joo. Me laskettiin, että 128 litraa 3,1 litran siis kulutuksella. Kahden kierroksen ero, toi bensaero. Tähän tarkoittaa. Se oli 65 ja 72. Niin, niin, koska yhden kierroksen menee 3. Niin, niin totta. Niin, mulla vois... on aivot jumissa. Ei, kun kyllä mä tajun ton, joo. Siis. Niin, elikkä vois ehkä laittaa... kaksi kiekkaa ei oo kovin paljon, eikö mullakin ollut vähän ylimääräistä? Ei sul paljon mun mielestä ollut. Mun mielestä se oli niinku puoli kierrosta. Sä tankkasit 72 alkuun, eiks niin? Niin. Ja niin sit kun sä tulit sisään, niin sulla oli niinku 0,5 kierroksen, eli 1,5 litraa tankissa suurin piirtein. Elikkä ja sä tulit just sen 35 minuutin kohdalla sisään, käytännössä katsoen sulla siis kuului 70. Joo. Eli se window oli 10 minuutin mittainen. Joo. Siinä me ajetaan 6 kierrosta, eli 18 litraa. Eli jos mulla oli niinku ihan maksimi päässä, niin siinä on niinku 18 litraa siihen minimiin. Mutta ei tietenkään laiteta ihan minimiä. Mutta... No jos lähtisi sillä 60 liikkeelle. Se voi olla. Mitä sanoo Tuomo? Joo, mä en oo ollut laskuissa mukana. Mä just mietin, että mulla meni, no jos mulla menee se 2,9, no käytännössä katseen 3, niin se on 20. Tulis kukaan huomenneeksi, että paljon niitä kierroksia loppujen lopuksi tuli? 41. Niin, eli mä ajaisin, mitä mä äsken sanoin, 60, niin mä ajaisin 20 kiekkaa. Joo. Laitetaan ja sitten ihan ei mulla mitään ongelmaa tulla vaikka heti 25 minuutin kohdalla ideaa, jos mukaan. Chili on nopeampi. Tilanteen mukaan. No. Kyllä mullakin peissi parani pikkuhiljaa. Joo, ei ollut paljon eroa. Sähän ajoit kuluneella renkailla, niin se pitääkin olla hidasta. Mutta ei tässä... Kyllähän sä perinteisesti kuitenkin snadisti nopeampi oot. No, mä laitan nyt setupiin 60 litraa. Joo. Mä menen kans vessatauko.
Mulla on näköjään ollut ainakin yksi puhdas kierros, kun mä oon päässyt. Se on merkannut punaisella yhden kierroksen tuohon. 34x otettiin ekalla. Joo, mäkin otin sit jonkun verran siihen. Mut joo, ei tullut edes yksi per kierros. Ihme. Sä oot ajanut tosi konservatiivisesti. Joo, siis mulla meni... Ei mut joo, mut siis se alku oli sillä, että mä rupesin rauhoittaa rytmiin. Mä oon ottanut mitään riskejä. Niin. Sit mä huomasin, että okei, ei tuu inkkejä, että vois vähän niinku tiukata. Ja sit siitä pikkuhiljaa lähti parane. Sit kun siinä on niitä 1-3-2, niin tuli vähän tilanteet ton trafiikin kanssa, niin... Joku on ilmeisesti antanut meille vähän vauhtia. Pikkusen, joo. Se saattaa olla osittain munkin pika, että mä jarrutin vähän myöhään tohon... siihen hiusneulon. Ei kun, siis aikaisin. Ja ei, vissiin me ei olla minkään protestin kohteena, which is positive. No ei pitäisi olla, jos meitä on kerran töitetty perseeseen, niin... siitä pitäisi vaan saada kiitosta. Jep. Ei kun mä vaan meinaan, että ne penalty pointsithan niinku nollaantuu, jos me ajetaan puhtaasti. Oliks meillä 3? Joo. Mut eiks ne ollut henkilökohtaisia? Siinä oli jotenkin, että ne on vähän niinku sekä että, mut mä en ollut ihan tarkka. Kun ainakin se tossa puhuttiin siitä, että ne lasketaan niinku, ne kumuloituu niinku kaikkien sarjojen väliin. Joo, nimenomaan, mut et siellä on niinku vissiin sekä tiimipisteitä että kuskipisteitä. Ai niin joo. No niin, se on varmaan sit joku sellainen. Me ollaan hävitty tää peli. Mä en muista, olikohan se 12 tiimipistettä ja tulee suspende. Joo. Oli kyllä hauska päästä Q2:een, mut ei ollut kyllä mitään jakoa siellä. Et heti kun vähän lämpeni rata, niin ei tuntunut enää niin helpolta. Joo, sä ajoitko tosi hyvin. Tuli virheetön ajo, se on sillä pääsee aika pitkällä. Se on just näin. Mä vähän jännittää toi ensi kisan startti, kun siellä on nopeampia meidän takana ja täytyy olla vähän elbows out, koska mulla on pikkusen olla taipumus niin sanotusti peuraa ajovaloissa, mitä tulee noihin kisastartteihin. Omaa suoritusta vaan. Jep. Ja tosiaankin ajaa normaalisti ja sit jos joku eri luokkalainen tekee ohitusyrityksen, niin sit voi antaa sen mennä ihan alas. Ja sitten jos joku oma luokkalainen tekee, niin pelaa sen loppuun, mutta ei turhaan elpoilla. Niin. Jep, joo, näin se menee. Meillähän on tosi hyvä positio nyt seuraavan kisan, niin me saadaan pelkästään maaliin ajamalla niin hyvät pinnat. Okay, as we get closer to race 2, a couple of reminders. The first one being regarding the pit stalls once again. The pit stalls are allocated based on your starting position in race 2. So once again, if you're starting 16th, 17th, 18th, 34th, make sure that you know where your pit stall is, being right at the front of pit lane. The second point is that, once again, I'd like to ask everyone to be patient on the first lap. Everyone did a good job of that in race 1. There's no reason for that to be any different in race 2. It's a narrow track. Respect the space around you, respect the cars around you. Don't try to make it 3 wide or 4 wide even. Let the start unfold itself and then start racing. Don't try and force the issue on lap 1. Nythän se on mulla niin edessä, että me nähdään, kun se kärki lähtee. Tai sä näet sen autosta. Juu, kyllä, joo. Ja ennen
ennen kuin toi Kasperi rupesi puhumaan, niin mä totesin, just ajattelin itselleni sen, että tää on ihan yleistä vaan, että tota niin, niin 34 auto gridi, niin meidän takana 28 autoa, jolloin meillä on huomattavasti paljon pienempi todennäköisyys joutuu mihinkään isompaa onnettomuuteen ainakaan heti alussa. Juu, se on tietysti. Mutta tota no, niin kannattaa liikkuu sivuttain just sen verran siinä startissa, että sä näet milloin se kärkiauto lähtee, niin sit vaan sit sä tiedät tarkalleen. Niin no mä oon. Me ollaan niinku kolmos rivissä, eli tota, niin, niin. Ei se nyt pitäisi olla hirveä epäselvä. Ja tota noin, niin mitä mä nyt ymmärsin Kasperin puheesta, niin kun kärki lähtee, niin sä saat lähteä. Kyllä, vaikka kyllä. Muut ei reagoisi, niin saa lähteä. Just näin. Ja sitten tota, pari juttua sulle. Tai no aina, niin, no, just, no se ei suuhun kyllä vaikuta. Eli pitstall on nyt sitten täällä ylempänä. Ja sitten tota toinen, mikä on, kun toi äsken toi spotteri sanoi mulle, että go, niin kun sä tuut ja vaihat kuskiin, kun se tankkaus on tehty, niin se sanoo sulle, että go. Niin. Mutta älä välitä siitä, koska siinä on se driver swappi, joka Joo. menee alaspäin. Eli älä ala huuottaa autoa ja ihmettelee, että miksi tää ei lähde tästä näin. Mut jos mä haluan huudattaa autoa? Älä huuta, koska saattaa hajoa moottori. Sä et vissiin ollut Red Bull ringillä, kun... Mä tiedän kyllä, että mä oon joskus jättänyt auton tota seisomaan boksiin, ja sit kun mä oon tullut takaisin, niin boksiin. Auto paskana, joo. Koska se oli sillä, että kun meillä oli A1-ringillä se tilanne, että piti se uusi serveri luoda. Ja sitten kun se oli sillä lailla, että jengi gridas, kun se uusi serveri aukesi, jengi gridas, ja sitten siinä ollaan venattiin, että kaikki pääsee, niin siinä oltiin vissiin varttia tai 20 minuuttia. Niin sitten just siinä oli kans autosammuksissa, kun Kasper sanoi, että älkää tota, älkää pitäkö auto käynnissä. 45 sekuntia. Mulla ei oo kyllä... Mä pattun niitä ignition-juttuja. Se on defaulttina se I. Se riittää ainakin tähän P-marin käynnistykseen ja sammutukseen. Mutta ei ole välttämättä mulla enää I. Niin joo. Elikkä siellä oli nyt bensat kaikki joo. 60, yes, check. Niin mä lähden tästä vaan sit suoraan. Jep, olis. Mut kaikki muut jossain... kahvilla. Joo, Henna lähti käymään jossain ja Mika lähti kans jonnein. Mika, Henna puhui välivessasta, mutta se on ollut siellä aika pitkään, mutta ei ehkä tarvi miettiä yksityiskohtia siitä sen tarkemmin. Yes. Tää on taas tätä quality contenttia striimiä. Eli 60 no niin. litraa meikäläiselle. Jep. Jep. Onko se ok gridaa saman tien? Choose setup and double check. Setup from Henna Häkkänen ja bensa on 60 litraa. Okay bud, green flag, next time by. Line up on the right side. Pit road is closed. Ja sitten näköjään 724 kolmen auton päässä ja sitten 111, joo. Jaa, me ollaankin insidella. Hetkinen, miksi me ollaan P7? Eiks meidän pitänyt olla P6? Ehkä Heno katto väärin. Jaa, omituista. Top 20 käännetään ja me oltiin 14, joten... Se oli matemaattinen. Matemaattinen ongelma, joo. Pähkinä. Niin kuin mä sanoin, aivot on jumissa. No niin, sit vaan auto ehjänä. Taktiikka kuntoon. Niin, tulitteko sitä yhteisymmärrykset, kuinka paljon te tankkaatte? Tai me tankataan? 128 litraa yhteensä. No niin. Ei tullut näkyvää vauriota. Joo. Älä pidä niin näin pitkää väliä. Getting ready here, getting ready.
Green, green, green. Nyt läks. Got a car on the left. You're in the middle, three wide. Hold your line. Clear. Still there. Keep to the right. Hyvä, mä vaan, mä vaan. Still there. Clear on the left. Got a car on the left. Still there. Keep to the right. Clear on the left. Joku double speed. 724 on heti perässä nyt. Check. 111 2,5 sekunnin päässä edessä. Nyt on RSO takana. Right side. Clear on the right. Hän sitten tuli. Joo, aika pommi oli kyllä. Eli sulla on nyt takana kaksi PA:ta. Check. Toivottavasti noin takana olevat nyt tajuu, että on tunnin kisa eikä 10 minuutin kisa. Mikähän ne tajuu? Apex Season Exits.
back, go to the top. Hyvä toi 724 ja 21 tappelee täällä keskenään ja blokkailee, ne hidastaa toisiaan. You got a full car on the left, go left. Got a car on the left. Stay right there. Clear. Sori, mun oli pakko jarruttaa, kun tos edes pinnas just. Mä en tiedä, huomasit sä sitä? Joo, joo, huomasin. Kaikki ok. Kaikki 724. Okay. Vetäis ulos siinä pihalla. Just kun pääsit sanomasta, että ne jää vähän sen. Ne oli jäämässä sekka, joo. Sekka myöhemmin ne on tossa. Tää takana oleva sit näyttää koko ajan, että se meni ohi, mut se ei mene, se on aika varovainen. Et jos esimerkiksi T1:llä vetää sisälle, niin vedät vaan ihan normi apexin, ei se tuu päälle sieltä. Toi ei kannata tos nurtsin kautta vetää kyllä. Keep to the left. Stay right there. Clear on the right. Left side. Clear on the left. Got a car on the left. Keep to the right. Clear on the left. Joo, mä olin just sanomassa, että toi T1:n exitti varmaan kohta kosahtaa, kun mä vetelän sitä tuolta pitkin. Joo, täytyy ottaa vähän myöhäisempi apeksi. Siinä oli vähän tilanne päällä. RSO takana. Se on tosi aggressiivinen. Tää on se, joka vetäis suakin. Päästässä. Nyt oli hyvä apeksi. Mitä sen vittis hirveästi ihan venailee, kun kaksi... Ei, älä venaile, tai vaan. Right side. Still there. Clear the right. Oi vittu. Sorry.
Got a car on the left. Still there. No, kaikki pro-kuskeja sun takana. Okay. Right side. Stay on the left. You're on the left, three wide. Right side, still there. Keep to the left. Still there. Still there. Still there. Clear. No, ja nyt se 724 on sit sun takana. Joo, huomasin. Vittu! No ei mitään. Leukarintaa ja kohti uusia pettymyksiä. Mitäs toi kellon aika? Nyt se pyörähti pihalle taas se 724, mutta siitä ei oo enää vaaraa. Remaining time 45,5 minuuttia. Eli 10 minuuttia window on aukeamiseen. No 724 on yhä seuraava PA takana 5 sekunnin päässä nyt. Okei. Eli purista perseellä. Jos tää tästä lähtis, kun saa vähän omaa tilaa. No ei, hyvää duunia. Vähän huonoa säkä ollut näiden pro-ohittajien kanssa. Maniitti tossa takana on kans aika aggressiivinen.
You got a slow car on the left. Car on your right. Jesus. You're in the middle, three wide, clear on the right, still there. Stay on the right. Voi vittu. Ratti vienas. Clear. Varmasti jartussa se lähtee. Paitsi tota Mika protestia tosta manitista. Kyllä tiedä, oliko siinä mitään protestoitavaa, se ei vaan reagoinut tohon yellow flagiin. No sehän tuli suoraan sun päälle, hirveellä pommilla. Clear. Tällä on tosi vaikea ajaa. Meillä on paljon vielä pit windowi. 5 minsaa. Okei, okay, yritetään tuskailla. Mut nyt tosiaankin se, me mennään korjaamaan, mutta ei korjata niin paljon, että jäädään ilman pisteitä. Elikkä se kierrosmäärä pitää huomioida. 4 kiekkaa siis, tai 3 kiekkaa saa jäädä. Niin, elikkä 3 kiekan verran. Voidaan korjata 4,5 minuuttia. En nyt pysty analysoimaan, mutta siinä oli vähän sellaista tilannetta, että se maniti toisella puolella, sitten mä väistin sitä ja sitten se Porsche riehjoi aina samaan aikaan ja sitten oli silleen, what? Sille ei nyt voi mitään. Joo, mutta se maniti kyllä niinku hyökkäsi sieltä siihen neulan silmään niinku tosi pitkältä. Left side. Still there. Clear. Meillä ei kyllä ole ikinä tuuria näissä kisoissa. No sit sehän on tankkausta ja sen verran. Tässä korjaillaan. Katsotaan kuinka paljon korjaillaan. Se oli siinä kohtaa. Niin, se on myöhäistä siinä kohtaa, joo. En mä tiedä, onko sillä enää tässä vaiheessa väliä. Meipä juuri. Alas nyt. Kyllä tää vielä eteenpäin mä näen. Kysymys on lähinnä, että korjataanko niin paljon kuin meillä on varaa ja sit ajetaan vai yrittääks pienemmällä korjauksella, että jos se sattuis kulkemaan? Ehdotan jälkimmäistä. Siinä on riski, että me ei saada mitään pinnaa sitten, mutta joo, ehkä se on parempi. Ja taas tullaan perseeseen. Mitä vittua nää ihmiset puuhaa? Kaksi kiekkaa vielä. Katso. Eiks mä ajellu jotain 29 femmoja äsken? Joo. Yes. Kattokaa kun mä jouduin väistelemään noita autoja ja kaikkea. Kattokaa tätä kierrosaikaa. Vaikka mä nostelin ja väistelin. Niin ei ehkä kande hirveänä rem. Left side. Stay right there. Still there. Clear. Tiet sä, että jos tää on niinku joku... Siis on tosi vittumaista ajaa, en mä sitä kiistä, mutta... Ja tietysti toi trafiikki on niin helvetistä, että joka kierrokselle joutuu väistelemään noita muita, mutta...
Sehän on kohta 15 sekunnin rako taakse. Okay. Missäs meillä on noit meidän kilpakumppaneita? Hetkonen. 7-2-3 on takana tuolla. 7 tuossa sekunnin päässä. Niin on myös 2-6. Täältä sisään. Niin siis mikä se pläni nyt oli? Ei korjata vai? No korjataan mun mielestä se joku 15 sekkaa. Niin että me tullaan ulos noitten kvasarien kanssa. Ha. 15.20. Ei tässä paljon muuta chanssia ole. Tota, saanko mä ajaa yhden vielä tämän jälkeen? Joo. Siis... No se on varmaan hitaampaa kuitenkin ajaa. Okei. Okay. Kuin että tulee pitille. Ei kun mä vaan meinaan, että nyt kun tätä vähän ajaa, niin tätä pystyy ajamaan. Niin kun... No mut pienellä korjauksella se tuskin heikkenee. Joo, no niin mä tuun tältä sisään. Kattokaa joku se kvasarin, missä ne tulee, ja sitten mä yritän päästä niiden kanssa samaan. Ai, mutta se, ne ei tule nyt tietenkään, joo ei mitään. Harmi, ei ollut kyllä hirveän hyvä kisastartti. Ehkä se on parempi, että mä ajelen noita kakkososioita. Viisi minuuttia optionaale. Mä otan 15 sekkaa. Siellä on sit taka-aurauskulma kans poskellaan, eli se silleen volpottaa vähän sen jarrutuksen ja muuta. Se tuntuu tosi hassulta alus, mut kyllä se siitä sit lähtee. Eihän se kivaa oo, mutta... Niin. Viis sekuntia. Tää on ihan vinossa mulla tää ratti. Joo, niin on se mullakin. Joo, ei oo säkää kyllä näissä kisoissa. Hetken pois. Right side. Clear on the right.
got wheel damage. Joo, lihapullo. Elikkä saako nyt tota noin niin... Tovi. Kumpa sä haluat? Tovi olis parempi. No, me ei tästä pisteitä nyt sit saada. Ei se veti joka suuntaan toi auto, niin mä en osannut tota pitää. Onks joku huutanut sinne? Mä huusin. Se lipsa. Ei tästä tarvi pyytää Tovia tässä sarjassa erikseen. Eikö? Ei, voi vaan. Jaha, no sit vaan. Sit vaan. No voi harmi. Speeding in pits. What? Ja mun lukee pit for repairs ja alla speeding in pits. Ei mulla semmoista. Ei mulla semmoista. Eikä mulla. Minkä takia mulla lukee? Mutta eiköhän se kisa tainnut olla aika pitkälti siinä, kun tuli lihapulla ja kova isku. Joo. No, tuli pahan kolmas ja se oli hyvin ajettu. Meniköhän toi takaakse nyt siinä takaosumassa vai siinä sivuosumassa? No joo. Se meni varmaan siinä sivuosumassa, se, kun tota, Tuomo väisi sitä Porschea, kun tuli siihen keskelle rataan, niin Tuomo käänsi todella voimakkaasti sisälle ja siinä ei vaan tilaa ollut enää sillä linjalla. Joo, ja mä katsoin sitä itse, niin se oli sillä lailla, että se... Mä niinku väistin sitä Porschea liikaa. Tim Matske lähetti mulle just private message diskis. Hello Tuomo, I saw you reported us and I don't really understand why. You braked early and our driver just couldn't avoid. Also, you didn't get the suspension damage from us. I think you should rather report the unsafe rejoins from the number 5 car. Eikä siinä ole mitään muuta pointtia kuin se, että se oli niinku under yellow. Ja sit se vaan tulee ihan täysin. Niin jos ajaa jonkun perään, niin se on aina sun vika käytännössä. Niin, ja se, niin. Mutta se rejoin ei näyttänyt mun mielestä hirveän unsafe, eikö se tullut? Ei, mun mielestä se oli. Kyllä se että mä väistin sitä liian aggressiivisesti sitä Porschea, niin se tota... Sitten mä osuin siihen BMW, joka sattui olemaan siinä toisella puolella. Tosi nopea tilanne ja kapea paikka. Mä postasin Discordiin ton mun speeding in pits, jos ette te usko muuta. Kyllä mä uskon. Tässä on nyt required repairs 2.30, mikä on kaksi kierrosta. Olisikohan meillä silti mahdollisuus päästä nyt alko vaihtaa renkaita. Tää mennään ainakin yksi laajamaan. Häh? Niin, että voihan sillä yrittää, jos sitä pystyy ajamaan. Joo. Et ilman muuta mä yritän, mutta... Niin, mutta nyt vaan se... taas meni taas tää pit service, joten nyt se tekee kaikki nää serviset ja tässä menee nyt 30 minuuttia. Mulla on nyt listan mukaan kaksi kiekkaa perässä. Ja me, jos me ollaan 4 kiekkaa perässä, niin se pitäisi vielä riittää. Kyllä tässä on niinku chanssit vielä saadaankin pinnoja. Mä yritän hissutella maaliin. Niin saako tässä jatkaa Tovin jälkeen? Saa kyllä tait. Ei saa, ainoastaan kolissa ei saa. Ja on selvä, että kolissa sä saat uuden auto, niin se on eri asia kisassa.
viimeiset varjaukset vielä. Niin minuutti. Minuutti. Optionaali olisi sitten 15 minuuttia. Joo. Voi olla tosi vaikea ajaa, kun hän sitten pyörän kulmia ei suoresta rikoa. Jos olisi nyt tasaisesti väärin, niin se voisi olla. Niin se saattaa olla raapu sitten. Tavallaan vanha liideri tulee nyt tuota T-tokavilpaan kierroksella 23. No me ollaan nyt kierroksella 20. Oikeasti nyt me ollaan 4 kierrosta jäljessä, kun se tulee meren ohi. Mutta jos kisan pituus on 41 kierrosta, niin silloin 4 kierrosta pitäisi olla alle 10%. Niin totta. Se on rapu. Ei voi ajaa. Mä vastasin Tim Matskelle. I would like to point out that yellow flag was waved and there was a car outside the track. Of course, I broke early due to yellow flag. Maybe you should check back with your driver how a corner should be approached once the yellow flag is waved. Oikein hyvä. Joo, mut eikä siinä mitään. DNF, sellaista sattuu, siihen tottuu ja sitä rataa. Mä menen syömään. Joo, mä menen kans. Alright, moro. Moro. Jep, moro.